Pubi vessassa ja kuvaa nyt peilillä Nokia Lumia 900 puhelimen HD-kameralla peilin kautta niin hyvin kuin mä voin peilin kautta kuvata tämmöisessä pimeässä vessassa, jossa on joku yksi valo, tommonen niin kuin loisteputkivalo vessassa. Vessanpönttöpuolella vähän valoa. Joo. Eikä mulla on nyt USA:sta tilattu Mr. Neo Matrix-lasit. Joo, nää on näitä Matrix-laseja Neo-puolella on aika paljon. Mulla on tossa vieressä, mitä en nyt viitti kuvata, niin paketti, missä on toiset Neo-lasit ja sitten myös Morpheus-lasit. Näissä Morpheus-laseissa ei tasan ole niinku näitä niinku, mitä ne nyt on, siis semmosia, ei nyt muista oikein, siis nää, mitkä tulee korviin nää jutut, siis laseista korviin, siis nää tämmöset, mitkä pitää lasit päässä. Niin tämmöisillä ulokkeilla korvien kautta. Näissä Morpheus-laseissa ei ole mitään muuta kuin semmoinen, että näissä ei ole näitä korvakkeita vai mitä ne onkaan ollenkaan. Siis pidikkeitä, mitkä pitää korvien avulla lasit päässä, vaan niissä on niin kuin pelkästään tämmöinen nenäkiinnitysysteemi, joka puristaa niitä aurinkolaseja sen verran niinku niinku nenään, että ne pysyy päässä ilman näitä korviin tulevia ulokkesysteemejä. Ne oli aika kallis paketti tilata niinku näitä 3 kappaletta näitä Matrix-laseja, mitkä on Matrix-elokuvasta peräisin eri filmikohtauksia. Kohtauksien siis eri filmi, ei kun elokuva kohtauksista ihan niinku näyttelijätasolla. Ja myöskin silleen niinku, eli Matrix-elokuvan niinku tän elokuvan numeron tai siis version perusteella. Mulla on nyt yhdet Matrix-neolaiset päässä, mutta enpä nyt sinänsä viitti. Joo, nyt olen kotona ja mulla on Mr. Neo Matrix-lasit päässä, kuten kuvassa näkyy, ja myös Mr. Neo Matrix-takki ja niin edelleen. Joo, täällä näkyy PC-koneita, musiikin soittosysteemit ja niin edelleen. Näkyy tommosia ultravioletti valossa hohtavia kasveja, siis ne on muovikasveja, whatever, ja niin edelleen. Ja muuta tällaista. Pistetään toi kamera nyt jalustalle tohon studio monitorin päälle. Laitetaan yksi valo päälle. Juu. Nyt saatiin yksi valo päälle. Joo, se on tommonen ultravioletti valoa kohtava kynttilä, hehkulamppu, mikä muodostaa tänne huoneeseen ultravioletti valoa. Ja katsotaas, jos ei kun ei katsotakaan mitään. Joo, se äskeinen video, minkä mä kuvasin tuolla Salhojankujen baarissa Nokia Lumia 900:lla,
niin se taas jäi vähän kesken, että mä sammutin kameran kesken loppusanojen. Joten siinä jäi pari sanaa sanomatta. Piti siis sanoa, että en voi oikein esitellä kaikkia mun tilaamia, siis Jenkeistä tilaamia Matrix-laseja. Siis silleen, ei siinä mitään, mutta katsotaas uudet. Mä pistän ton kameran nyt jalustalle, joten katsotaas nää. Mä otan tuolta boksista, minkä tilasin Jenkeistä, niin vähän laseja lisää. Okei. Okay. Okei, tässä on nyt mulla päässä Matrix Neo-lasit, mutta tässä on toiset Matrix Neo-lasit. En tiedä miten tää nyt näkyy kamerassa, kun en näe kuvaa, mutta pistetään jalustalle ja vaihdetaan lasit. Erilaiset Matrix Neo-lasit päässä. Nämä on vähän eri elokuvakohtauksesta kuin äskeiset. Juu. Ja vaihdetaan taas laseja. Joo, tässä on nyt Mr. Morpheus-lasit Matrix-elokuvasta. Ja nämä on siis sangattomat lasit. Mä puhuin siellä... En osannut oikein sanoa siellä Salhojankujen baarissa, että mitä siis nämä korvasysteemit tarkoittaa. Eli nämä on sangattomat lasit, mikä menee semmoisella erikoisnenäkiinnityksellä päähän. Joo, näin. Okei, näihin tunnelmiin. Joo, lopetan tämän videoklipin tähän. Kiitos.